Tänä viikonloppuna on maata näkyvissä festarit. Se on Pohjoismaiden suurin kristillinen nuorten tapahtuma. Se ei olisi mitenkään mahdollinen ilman aivan älyttömän suurta talakoajoukkua. Esimerkiksi Ihtemo on tänä vuonna lipunmyynnissä. Lisäksi järjestyksen palaavoja on aivan älytön määrä. Sitten on vaikka vesimyyjiä. Niitä on aika paljon monenlaisia. Narikkahommat on niitä, mistä saattaa monet aloittaa, tai ruoanjakohommat. Ja vaikka se on nuorten tapahtuma, ja nuoret on sillä tosi paljon mukana tekemisessä niitä talakolaisina, niin sinne on tervetulleja joka ikinä. Talakohommissa on myös paljon vähän vanhempia ihmisiä. Mutta ennen festareita mun pitää kuitenkin käydä pyörittämässä koulussa. No niin, nyt on koulussa käyty ja nyt pitää lähteä kiireellä kohti Gatorade, eikö mikään, messukeskusta. Gatorade Center on kyllä missä on pääohjelma, mutta sinne mä en ole varsinaisesti menossa kuitenkaan tällä hetkellä vielä. Nyt mulla on työvuoro alkanut. Seurakuntia ja kaikkia ryhmiä tulee, niin mä kysyn, että mikä seurakunta tai no, ne sanoo sen. Ja mä juoksen tuolta hakemaan oikean pussin ja kirjekuoreen ja annan sen niille ja toivotan hyvät festarit. Hyvin mielenkiintoista ja luultavasti jossakin vaiheessa hyvin kiireistä hommaa. Pikkusen niinkö kiire äsken. Hieman. Tää on ollut niin rauhallista, että pitää mennä syömään. Ruoan jaossa on myös erittäin paljon talakohommia. Muun muassa nuot, jotka noita jättejä lajittelee ja ottaa tarjottimia vastaan. Takaisin työvuoroon. Lipun myynti laittaa kamat kesään ja lopettaa messukeskuksesta tältä illalta. Ja talkoovuorot tältä päivältä ohi. Tosin tänä päivänä ei enää tapahdukaan oikeastaan muuta kuin messu koko festareilla. Tuunpa sinne tuu, jotta pääsee syömään tänne ilmaiseksi. Ah!
oli oikein hieno. Aurinkoukkoleikki. Aika iso se mittakaava se. Festareilla on aina isot jonot ruokailuhun. Mutta talakolaisena kun on, niin pääsee jopparikahville, jos ei ole jonoja. Aamu vapaalla nyt työvuorossa, talkohommissa, liponmyyntihommissa. Nyt on ollut vaan hommia jopa. Joo. Iltakonsertti lähestyy, niin täällä on saanut aivan olla lippuja antamassa. Joo. Meidän varsinainen konserttikokemus on vähän kuiva, mutta ei se haittaa. Tämä on hauskaa homma. Ja meillä on omat musiikit. Olemme vapaita työvuoroista. Kyllä. Olimme urhoollisia. Näin meille kerrottiin. Joo, näin kuulimme. Hirviä tungos ja ilmeisesti kohti Exitin keikkaa on tarkoitus yrittää suunnata. Drone-kuvaukset meneillään. Joo, remote controller signal beat. Ihan kiva, kun se on tuossa noin ja nyt se pian törmää jonne. Lähtiköhän se nyt homeen takaisin ja nyt se ei ole varmaan tarpeeksi korkealla. Osaa. Sieltä se tulee. Se tulee. Exit GPS mode. Meinaisikö vähän hupsis? Miksikäs tää kansanrit on tuhoin? Tämä on vissi eikä yleisö näissä droneissa. Näin mä oon jostakin lukenut. Ja... Otetaan se hetkeksi alas.
saatiin erittäin hienoa kuvaa ja mun vain pitää saa ne jotenkin. No, pitää katsoa. Mutta mä menen syömähän. Nähkään me. Teidän linjat on tuolla takana, toisella takana. Kyllä. Kiitos Erkki. Mutta joo, heippa. Kaikki pakenee paikalta. Hei, mahtaa sestarit takana. Kyllä. Kumpi kuumaa kahvia ja sitten lähdetään kotiin. Jääkää isän haltuun. Nähdään. Joo, heippa. Tohtisin väittää, että täällä on niinku muutakin parukkaa lähes. Festarit ovat ohi. Nyt pitää mennä omaan mediatoimistoon ja värkätä pari videota. Muun muassa varmaankin tämä video. Ja... Kiitoksia yhteistyöstä. Että... Kyllä. Näemme sitä varmaankin EU. Kyllä. Heippa.